kiloa, Kataisto 52 kiloa ja hän oli tänään ainoana suomalaisena matolla. Ja kun tuota mattoa tuossa puhdistetaan, niin kohta saamme sitten nähdä ottelun maailman huipulta. Kuuban Hector Milian on ihan kelpo vastustaja varmasti Alexander Karelinille. Hän on aikaisemmin ollut 100 kilon sarjassa, on maailmanmestari siinä sarjassa ja Alexander Karelinin meritithän me tiedämme. Molemmat ovat nuoria miehiä. Hector Milian 26-vuotias, kuten myös Alexander Karelin. Eli ei tässä mistään vanhojen miesten temmellyksestä ole kysymys, vaikka 130 kiloisten finaaliin ollaan menossa. Ja siellä keskittymässä on maailman ylivoimaisin painija Alexander Karelin. Viimeksi hän on hävinnyt vuonna 1987. Silloin hän hävisi sen vuoden maailmanmestarille Igor Rastarotskille. Hänkin venäläispainija. Ja sen jälkeen ei ole tappioita tullut. 13 arvokisavoittoa sen sijaan. Ja nyt on 14 hakusessa. Ja tietysti urheilussahan veikkaileminen on turhaa, mutta veikkaan, että kyllä se tälläkin kertaa on tulossa. Mattotuomari on paikalla valmiina ja hän on Suomen Karri Toivola. Ja täällä tulee Hector Milian. Alexander Karelin on 191 senttinen, Hector Milian 185 senttinen opettaja. Ja Alexander Karelin on saanut autonasentajakoulutuksen, mutta hänen työnään on tällä kertaa painiminen. Hänet valittiin jälleen kerran vuoden painijaksi ja ei varmasti syyttä. Hän on ollut jo aikaisemmin 89, 90 ja 92. Ja minä luulen, että nämäkin painin ystävät, jotka täällä ovat katsomassa, ovat tulleet katsomaan paljolti sitä miestä, joka kohta tuonne Hector Miliania vastakkaiseen kulmaan asettuu. Eli Siperian karhuksikin nimitetty Alexander Karelin. Todella herrasmies viimeisen päälle, kiltti ihminen niin kuin usein nuo isot miehet ovat. Ja nyt katsotaan sitten mitä tässä tapahtuu. Novosibirsk on Alexander Karelin niin kotipaikka. Kuubalainen on pitkä hänkin niin kuin Karelinkin, mutta ei varmasti yhtä vahva, on tullut sarjaa alempaa ja Karelin tekee näitä tuttuja käsivetoliikkeitä. Hän pyrkii lukitsemaan vastustajan käden ja sitten oma käsi selän taakse ja sieltä päälle. Siinä Milianin ainoa ase tässä mielestäni on nopeus. Jos sen sitä pystyy käyttämään, niin silloin hän voi Karelinin vielä nutistaa. Ja tässä Karelinille tyypillinen ote. Kuubalainen kuitenkin nopeana ketteränä miehenä pystyy tuon yrityksen torjumaan. Kyllä hän saattaa tarjota Karelinille ihan kelpo vastuksen. Ja mikä se estää vaikka voittamasta. Olen nähnyt sellaisenkin ottelun, jossa Karelin on ollut häviölläkin. 3-0 tosin sitten kyllä vastustaa sai sen jälkeen kyllä kylmää kyytiä. Karri Toivola on saanut kunniatehtävän olla näiden maailmanmestaruuskisojen viimeisessä ottelussa. Mattotuomarina toinen suomalaistuomari Pertti Vehviläinen on hänkin kunnostautunut hyvin, niin kuin hyvin suomalaisiin tuomaritapoihin kuuluu. Kuubalainen on pystynyt hyvin torjumaan, että Karelin ei ole saanut kättä sillä tavalla taakse niin kuin hän voisi saada. Ja nyt kuitenkin sitten Hector Milian saa ensimmäisen komennuksen alle mattoon. Ja nyt katsotaan minkä tien valitsee Alexander Karelin. Eilen täällä kaikui salissa huuto, että juntta, juntta, kun Karelin paini vastustajansa vastaan. Ja sehän on Karelinin todella pelätty ase. Jos siihen joutuu, niin silloin on vaikeuksissa. Nyt Karelin ei hamua junttaa. Hän haluaisi ensin todennäköisesti varman päälle vyöryttää. Vyörytyshän ei ole niin riskialtis liike lainkaan, mutta rautaiset kädet pusertuvat ja siinä menee Hector Milian ympäri. Ja nyt alkaa sen juntan hakeminen. Sieltä näin etupuolinen nosto. Kun takavyöstä puhutaan, niin tämä on niin sanottu käännetty takavyö. Jos Karelin lähtee nostamaan, ellei, niin hän saattaisi kääntää miehen siitä suoraan selälle. Mutta nouseeko Hector Milian? Onkin toinen juttu jo. Ei noussut. Karelin ei saanut junttaa kiinni ja niin miehet komennetaan pystyyn. 2-0 johtaa Karelin ja Karri Toivola on sitä mieltä, että väärin käytti jalkaa puolustaessaan Hector Milian ja siitä tulee Karelinille siinä tapauksessa 2 pistettä ja Milian komennetaan edelleen alle. Ehkäpä näemme uudestaan tuon juttayrityksen, koska luulisi, että Karelin lähtee uudestaan samaa tilannetta hakemaan, kun äsken tilanne jäi vähän niin kuin kesken hänen kannaltaan. Pisteitä ei vielä taululla kuitenkaan ole kuin 2. Ja sitten kädet vastustajan vyötäisille. Ja nyt hän tässä tilanteessa
saa välillä vyöryttääkin, jos tarve niin vaatii. Karelinilla jälleen nuo tiukat pihdit kuubalaisen ympärillä ja sitten lähtee voimankoetus ja punnistus, mutta hyvin pistää Hector Miljan vastaan. 4 pistettä kuitenkin on jo ennestään tuolla taululla. Nyt tulivat ne pisteet ja nyt on tilanne jo sitten 6-0 ja nyt Karelin puistelee päätään, että eikö sitä junttaa millään sittenkään saa. Kansa haluaisi sitä häneltä ja jotain mätää on nyt Karelinin mielestä tässä tilanteessa. Kääntääkö hän vastustaa tuosta noin päin siltaan, senkin saa tehdä jos haluaa. Karelin kuitenkin haluaisi päättää nämä kisat komealla junttanostolla ja sitä hän hakee. Nyt hakee myöskin käsivarsivääntö. Puolinenkin vääntö on tilanteessa. Justaa nousee sen verran, että tuosta voisi lähteä junttanostokin, mutta saako vielä kauan yrittää? Aika kauan on saanut Karelin otetta hakea ja ei lähde siinä juntaan. Hector Miljan puolustautuu tarkasti, mutta 8-0 ovathan ne aika tylyt numerot jo tässäkin kohdassa, joten kyllähän Alexander Karelin edelleen valtias tuntuu matolla olevan. Ja viimeiset 2 minuuttia ovat lähteneet liikkeelle. Eikä tässä nyt enää sitten varmastikaan totista taistelun makua tule. Kyllähän Karelin tämän homman hoitaa, mutta ehkä hänelläkin olisi kunnia kysymys hoitaa se ennen täyttä aikaa, mutta pystyykö hän siihen? Hauska olisi tietysti nähdä Karelinin puolustus, jos Karelin joutuisi alle ja Karri Toivola siinä näyttääkin, että eipäs tässä työnnetä, vaan vedetään mieluummin mieheen kiinni. Sehän olisi oikea painitapa. Alexander Karelinin mestaruutta ei kuitenkaan varmastikaan horjuta se, vaikka hän joutuukin alle. Tai vaikka joutuisi, sanotaan nyt näin, ei tässä nyt voi tietysti sanoa, että Karelin hirvittävän passiivinen on ollut, mutta nyt on sen verran, että nyt Karelin pistetään alle. Siinä Karri Toivola teki aivan oikean ratkaisun. Karelin ei oikein saanut puhtia tähän ja katsotaan mitä tekee Hector Miljan, vahva kuubalainen atleetti. Karelin oudossa tilanteessa alla matossa. Ja Miljan päällä. Näin sinne kädet Karelinin vyötäisille. Ja katsotaan, mahtaako Tuulikivelle mitään. Ei toistaiseksi, ei kun pientä rytkintää vaan. Kyllä tuohon saattaa pystyä useampikin mies, mitä tähän saakka on nähty. Mutta hymy on Alexander Karelinin kasvoilla karehtimassa. Minuutti painiaikaa jäljellä. Ja Miljan luopuu suosiolla tuosta tilanteesta. Tänään on ollut kovasti venäläisvoittoinen päivä. Kun Karelin tämän sarjan voittaa, ottaa peräti 5 sarjavoittoa ja se 5. meni aika lähelle, nimittäin Alfred Termakartitsian otti 1 sarjavoiton. Hän on entinen Venäjän edustaja ja edustaa nyt tällä kertaa kuitenkin Saksaa, joten aivan kaikki ei Venäjän piikkiin mennyt. Venäjä on näiden kisojen paras maa 5 maailmanmestaruudella, kun edelliset päivät lasketaan mukaan. Karelin katselee, että onko Kuuban mies siinä loukkaantunut. Ja näin on tässä se tilanne, että vielä muutama hetki jäljellä. Niin kuin näette taululta, minuutti on painiaikaa. Ja näyttää siltä, että ei tässä taida sitten enää Miljanista olla painijaksi. Hän irvistelee siihen tahtiin, että haluaa ilmeisesti lopettaa, vetää ainakin henkeä. Luultavasti kylkiluuhun on vähän sattunut noissa äskeisissä yrityksissä. No, siitä vielä jatketaan kuitenkin. Olisi tietysti ihan kunniakasta, että painittaisiin loppuun saakka, vaikka kuubalaisten valme näyttää, että ohi on. Ja näinhän tämä kamppailu on ohi. Alexander Karelin jälleen kerran liittää mestaruuksiensa kokoelmaan lisää ja on sarjan maailmanmestari. Hopeaa otti Kuuban Hector Miljan, joka tuossa maassa makaa, ja bronssin Ukrainan Petr Koto. Näin olemme nähneet tämänkertaiset painin maailmanmestaruuskilpailut ja olemme valmiit siirtymään uusiin urheilutapahtumiin. Kiitoksia seurasta, hyvät katsojat, ja oikein miellyttävää, mukavaa illan jatkoa.